Heipä hei. Meikäläisen nimi on Jonttu Vlogs ja tervetuloa mun YouTube-kanavalle. Niin, uuden videon parin. Joo. Pätäräälä. Pizzaa hain. Jälleen kerran. Vähän niin kesälomaan loppukunniaksi. Ja niin. Pääsen herkuttelemaan pizzaa. Niin kuin näkyy. Kinkku ananas sohelia pizza. Namia. Mä en oo yksinäni. Mulla on kaveri mukana. Ei se mistä jaksa nyt niin sano mitään. Ostin mä voitakin, koska voi oli loppumassa ja niin. Ai että pääse pitkästä aikaa syömään pizzaa. Joo. Tänään oli tosiaan ensimmäinen yöpäivä ja joo. Siitä ei sitten sen enempää. Joo. Voiko se laittaa oven kiinni? Tosiaan. Mutta ei, tämä video on nyt tässä seuraavaksi. Battlefield 4 rappi, vähän synkemmissä tunneissa.